Sillä välin kun mä laitan itse asiassa juutalaisen tiedemiehen keksimää tietokonetta. Kaikissa tietokoneissa on juutalaisen tiedemiehen keksimä tämmöinen niin sanottu ATK-arkkitehtuuri. Niin kysyn teiltä sellaisen kysymyksen, että haluaisitteko, että Jeesus Kristus on teidän keskellä? No mulla on teille erittäin hyviä uutisia sitten. Koska täällä Matteuksen evankeliumissa luvussa 18, mä luen sen myös teille. Matteus 18 ja jakeet 1-20. Tämä on vähän pitempi, mutta jos nukahdat, niin mä en loukkaannut yhtään. Ihan rauhassa saa, jos väsyttää. Jos nukahdat sinne ja silmä menee kiinni, niin en loukkaannut ollenkaan. Jos on väsynyt, niin silloin pitää nukkua. Ehdottomasti. Kiitän vielä Reijoa ja Toolamin helluntai-seurakuntaa siitä, että te olette kutsunut tänne. Ja rukoukseni on se, että minä voin puhua sillä tavalla, että te ymmärrätte ja teille minä rukoilen sitä, että te ymmärrätte mitä minä puhun. Matteus 18, jakeet 1-20. Tämä on yksi niistä hämmästyttävimmistä keskusteluista Jeesuksen opetuslasten välillä. Ja tässä on paljon mielenkiintoista ja monta myös niin tosi vaikeaa kohtaa. Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät, kuka on suurin taivasten valtakunnassa? Niin Jeesus kutsui luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Joka siis nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tämän kaltaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Mutta joka viettelee yhdenkin näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sille olisi parempi, että myllynkivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Voi maailmaa viettelysten tähden, viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee. Jos kätesi tai jalkasi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Sinulle on parempi, että käsipuolena tai jalkapuolena pääset sisälle elämään, kuin että sinun molemmat, tässä on näköjään kirjoitusvirhe, että sinun molemmat kädet tai molemmat jalat tallella heitetään ikuiseen tuleen. Ja jos silmäsi viettelee sinua, repäise se irti ja heitä pois. Sinulle on parempi, että silmäpuolena pääset sisälle elämään, kuin että sinun molemmat silmät tallella heitetään helvetin tuleen. Katsokaa, ette halveksi yhtäkään näistä pienistä, sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaissa katselevat aina minun taivaallisen isäni kasvoja. Ihmisen poika on tullut pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Mitä arvelette? Jos jollakin ihmisellä on 100 lammasta ja yksi niistä eksyy, eikö hän jätä niitä 99 vuorille ja menee etsimään sitä eksynyttä? Ja jos hän löytää sen, totisesti minä sanon teille, hän iloitsee siitä yhdestä enemmän kuin niistä 99, jotka eivät olleet eksyksissä. Niinpä ei myöskään teidän taivaallinen isänne tahto ole, että yksikään näistä pienistä joutuisi hukkaan. Jos veljesi tekee syntiä, mene ja nuhtelee häntä kahden kesken, jos hän kuulee sinua, olet voittanut veljesi takaisin. Mutta jos hän ei kuule sinua, ota 1 tai 2 todistajaa mukaasi, että jokainen sana vahvistettaisiin 2 tai 3 todistajan suulla. Jos hän ei kuule heitäkään, ilmoita seurakunnalle, mutta jos hän ei kuule seurakuntaakaan, olkoon hän sinulle kuin pakana ja publikaani. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on sidottu taivaassa ja kaikki minkä te päästätte maan päällä on päästetty taivaassa. Vielä minä sanon teille, jos 2 teistä maan päällä sopii keskenään mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, he saavat se minun isältäni, joka on taivaassa.
Sillä missä 2 tai 3 on koolmenut nimessäni, siellä minä olen heidän keskellään. Tämä on Jumalan sana. Mulla on tämmönen marttyyriääni ja huppari tässä päällä valmiiksi, että jos tulee niin kivet alkaa lentää, niin mulla on sitten valmiina tää paritella. Mutta mennään eteenpäin. Eli siellä oli tilanne se, että siellä oli opetuslapset tullut ja ne kysyy, kuka meistä on suurin? Ja tämä suurin, tämä on niin kuin mielenkiintoinen sana, kun se on käännetty sellaisesta sanasta kuin mega tai niin kuin megas. Eli niin kuin megahampurilainen tai megaseurakunta tai megapitti, ja tämä on niin kuin miljoona. Ja siis mega on miljoona, se on niin kuin siis tosi suuri. Eli kuka meistä on tämä aivan valtava, siis mega. Ja kun Jeesus oli aikaisemmin puhunut siitä kärsimyksestä ja kuolemasta, jota kohti hän oli menossa, eli tuolla aikaisemmassa luvussa, niin tämä opetuslasten suru tätä kohtaan osoittautuu aika lyhytaikaiseksi. Kuka meistä on suuri? Heillä oli nimittäin kiire kinastella siitä, kuka heistä oli suurin täällä Jumalan valtakunnassa. Jeesus oli myös aikaisemmin kertonut, että siellä taivaassa valtakunnassa on eroja. Ja vähän aikaisemmin nämä 3 opetuslapsta, Pietari ja Jaakob ja Johannes, ne oli ollut Jeesuksen kanssa vuorilla, joista sitten nämä muut opetuslapset ei ollut. Ja siellä Jumala ilmestyy näille opetuslapsille, niin silloin sitten varmaan tuli vähän kinaa, että no kuka meistä nyt sitten se suurin oikein on. No hämmästyttävää, niin kuin Jeesuksen aina tapana oli tehdä, niin vastaa tähän sillä tavalla, että Jeesus ottaa yhden lapsista. Ja todennäköisesti tämä oli Pietarin lapsi, koska tämä Markuksen evankeliumissa ne oli niin kuin Pietarin talon edessä. Ja todennäköisesti se saattoi olla Pietarin lapsi, jonka hän otti siihen eteen, ja siinä oli sitten nämä 12 opetuslasta. Ja sanoi juhlallisesti, totisesti, eli nyt kuulkaa opetuslapset, nyt olkaa tarkkana. Teidän täytyy muuttua ja tulla lasten kaltaiseksi. Ellei niin tapahdu, teidät poissuljetaan taivasten valtakunnasta. Ja tämä lapsi, jota nyt kaikki tarkkaavasti katsoivat, niin se on tietysti tällainen ideaali. Ei viattomuudesta tai suuresta uskosta, vaan nöyryydestä ja välinpitämättömyydestä, sosiaalisesta statuksesta. Siis tällainen on lapsi. Eihän lapset tajua niin kuin mitään, että olla joku suuri ja mega mahtava. Ne oli tämmöisiä nöyriä ja niin välinpitämättömiä niin kuin mistään niin kuin klikkauksista tai semmoisesta. Eli se, mistä Jeesus puhuu, niin se on mielen nöyryys, eikä mistään lapsellisista ajatuksista. Ja tällaisen nöyryyden kautta syntyy tämmöinen lapsenmielinen usko ja luottamus. Opetuslasten tulee siis muuttua, kirjaimellisesti kääntyä heidän nykyisestä käytöksestään ja asenteestaan ja omaksua tämä uusi hyve, eli nöyryys. Tai muuten heidät poissuljetaan taivasten valtakunnasta. Ihminen, joka todella nöyrtyy ja nöyryyttää itsensä niin kuin tämä lapsi, on suurin taivasten valtakunnasta. Tämä Jeesuksen opetus siinä lapsen edessä myös vakuuttaa sen, että Jumalan valtakuntaan ei ole niin kuin mitään mahdollisuutta päästä niin kuin omiin voimiin, ei omilla teoilla, eikä niin kuin juutalaiset ajatteli, että he pääsevät jollain väkivallalla tai lakia noudattamalla. Vain lasten kaltaisille Jumala niin kuin paljastaa tämän totuuden ja itsensä. Ensimmäisessä vastauksessa Jeesus käänsi opetuslasten katseet tällaiseen henkilökohtaiseen nöyryyteen ja lapsenomaiseen luottamukseen Kristukseen. Eli jos haluat tulla suureksi, sinun täytyy kasvaa pieneksi. Tällainen paradoksi. Ja sitten Jeesus kehittää tätä ajatusta edelleen suuntaamalla ajatukset nöyryydestä siihen, miten todelliset opetuslapset ottavat vastaan ja kohtelevat näitä pienimmäisiä. Ja tämä Jeesuksen avaus tässä jakeissa 5 ja 6, ne on hyvin samanlaiset. Jakeissa 5 ja 6. Joka ottaa tykönsä yhden tämän kaltaisen lapsen, eli Jeesuksen nimeen,
ei ota vastaan kirjaimellisesti lasta, vaan sellaisen lapsen, joka selitettiin näissä edellisissä jakeissa. He olivat niitä, jotka olivat nöyrtyneet ja tulivat lasten kaltaisiksi. Eli olivat Jeesuksen todellisia opetuslapsia. Heitä ei oteta vastaan sen takia, että he ovat suuria, viisaita, mahtavia, komeita tai megoja. Heidät otetaan vastaan, koska he tulevat Jeesuksen nimessä. He kaikki kuuluvat Jeesukselle. Minun nimeeni tässä jakeessa 5, niin se on rinnakkainen. Se on samanlainen lauseke kuin jakeessa 6 on, joka uskoo minuun. Eli tämä on samanlainen kuin Johanneksen evankeliumissa luvussa 6, jossa Jeesus sanoo, että joka uskoo minuun ja tulee minun luokseni. Niin tässä on ihan samanlainen. Ja nämä kaikki vahvistavat sitä ajatusta, että ne, joihin viitataan näissä jakeissa 5 ja 6, ne on Jeesuksen opetuslapsia, joita myöhemmin kutsuttiin kristityksi. He eivät olleet kirjaimellisesti lapsia tai minkään pienen ryhmän erityisen nöyriä opetuslapsia. He olivat uskovia, Jeesukseen ja Kristukseen uskovia. Sitten Jeesus jatkaa, että nämä pienet, ne voi kompastua. Jopa heistä kaikista suurimmat voi kompastua. Mutta kuka tahansa aiheuttaa heille tällaisen kompastuksen tai tällaisen viettelyksen, niin Jeesus sanoo, että se on vakavassa vaarassa. Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen tämä sana, mitä tässä käytetään tästä suuresta vaarasta, niin se on sana skandaliso, eli skandaali. Eli se on tällainen ansa, kompastuskivi, tämä on skandaali. Eli voidaan myös hengellistä termiä käyttää, voidaan käyttää myös sanaa synti, mutta ainakaan mieleen tämä skandaali. Tämä on siis skandaali. Tätä ei ole vaikea ymmärtää, sillä kun kristitty uskoa, joka toivottaa tervetulleeksi tai ottaa tykönsä yhden tällaisen lapsen, eli kristityn, Jeesuksen opetuslapsen, itse asiassa ottaa hänet luokseen sen perusteella, että he ovat Jeesuksen, niin hän ottaa samalla tykönsä itse Jeesuksen. Joka kerta, esimerkiksi kun me Reijon kanssa me tavattiin, me ollaan tavattu aikaisemminkin, niin kuin melkein lähes kaikkien teidän kanssa, kun Reijo otti vastaan minut, niin hän ei ottanut vastaan pelkästään minua, vaan sen Kristuksen, joka asuu minussa. Kun minä tervehdin teitä lähes kaikkia täällä tänään, niin minä en tervehtinyt pelkästään, mä en tunne teitä nimeltä muista muuta kuin Reijo, mutta olette te nimeltään keitä tahansa, niin minä en pelkästään tervehtinyt sinua nimeltä tai persoonaltaan, vaan minä tervehdin, otin vastaan myös Kristuksen. Ja siksi tämä oli niin vakava asia. Eikä ollut pelkästään vieraanvaraisuus ei ollut tässä kyseessä, vaan sellainen vieraanvaraisuus, jota annetaan sen takia, että tämä ihminen on yhtä Kristuksen kanssa. Vastaavasti, jos kohtaamisen seurauksena toinen kompastuu, ei se tosin heti tarkoita joutumista luopumukseen, vaan pikemminkin heidät on silloin torjuttu, eli hylätty. Ja tämä voi koitua niille kompastuskiveksi, eli tällaiseksi skandaaliksi. Jeesuksen opetuslapsi. Mä uskon, että me olemme kaikki jossain vaiheessa elämää kokeneet tällaisen hylätyksi tulemisen, mikä on äärimmäisen tuskallista. Se voi tapahtua monella erilaisella tavalla, mutta se tuntuu pahalta. Minä olen itse sellaisen kokenut monta kertaa, se tuntuu todella tuskalliselta ja kivuliaalta. Ja se, mistä tässä nyt Jeesus varoittaa, että se voi johtaa vakavaan harhailuun sillä polulla, jota kulkee. Mutta vielä suurempi vaara on siinä, että toisen kristityn torjuminen merkitsee myös Kristuksen torjumista. Ja tästä nyt on niin kysymys, että miten me kohdellaan, miten opetuslapset tulisi kohdella toista ihmistä, joka on kristitty, joka ei ole pelkästään persoona ja nimi, vaan että se on myös Jeesuksen Kristuksen kantaja.
Tällaisen lapsen hylkääminen merkitsee Jeesuksen hylkäämistä ja hänen lastensa vahingoittamista. Niinpä Jeesus sanoo, että tämä on ihan hämmästyttävää niin kuin rajua tekstiä niin kuin opetuslapsille. Tämä on siis, niin kuin, me jotka opetetaan Raamattua, niin valitettavasti me joudutaan opettaa myös tällaisista asioista. On saada niin mukava opettaa vain kaikista siunauksista ja kuinka kaikki menee hienosti ja te olette aina niin mahtavia. Mutta tässä Jeesus sanoo, että ihan hämmästyttävän rajut sanat. Niinpä Jeesus sanoo, että hukkuminen mereen ennen pahan tekemistä on niin paljon parempi vaihtoehto kuin tuleva viimeinen tuomio, ikuinen tuli, joka odottaa tekijöitä. Ja tämä hukuttaminen ei ollut harvinainen rangaistus kreikkalais-roomalaisessa yhteiskunnassa, mutta juutalaisessa kylläkin. Siellä sitä tapahtuu. Ja tämä myllynkivi, missä tässä tekstissä on, niin ne oli yleensä semmoisia käsikäyttöisiä. Eli se oli nainen, se oli niinku 2 tappia siinä myllynkivessä ja sitten ne niinku käänsi aina niinku toinen käänsi 180 ja toinen otti vastaan. Mutta Matteuksessa tässä on tämmöinen kivi, jota aasi pyörittää. Se oli niin suuri kivi. Eli tämä Jeesuksen varoituksen sana on, että älkää vahingoittako näitä pieniä. Silloin ne ovat minun. Sitten jakeessa Jeesus julistaa, että mistä tämä niinku tulee ja että maailma on kaiken kompastumisen skandaalin lähde. Maailman kautta kaikki kompastuskivet tulevat, mutta tämä tosiasia ei poista niiden vastuuta, joiden kautta kompastuskivet tulevat. Sitten jakeissa 8-9 Jeesus kehittää tätä teemaa edelleen. Ensin, että maailma aiheuttaa opetuslapsien kompastumisen. Joo, se me tiedetään, se on helppo ajatuksena. Ja sitten ajatukseen siitä, että eivät opetuslapset välttämättä ole vain uhreja. He voivat olla myös tämmöisen skandaalin kompastumisen aloittajia. Siellä voin nähdä, kuinka opetuslapsilla alkaa punainen vähän nousta sillä, että nyt ollaan niin oikeasti hankalien ja vakavien asioiden äärellä. Tietyt asenteet, joita Jeesuksen opetuslapset osoittavat toisia opetuslapsia kohtaan, voivat olla myös hyvinkin vääriä. Siten sen sijaan, että maailma houkuttelisi heidät väärin tekemiseen, he aiheuttaisivat itse toisen kompastumisen. Ehkäpä tietty uskovalla asenne, joka pitäisi repiä irti juurineen, on Jeesuksen mielessä tässä opetuksessa ylpeys, kun hän oli aikaisemmin ottanut sen esimerkin, sen idean, että tämä nöyrä pieni lapsi. Eli nyt Jeesus alustaa tätä meitä jakeeseen 10 tai Matteus. Jakeessa 10 jatketaan opetusta siitä, että kiinnitetään huomiota tähän nöyryyteen, jonka Jeesus aloitti jakeissa 3 ja 4. Tässä vaiheessa vaellusta heidänkin opetuslasten tuli muuttua lasten kaltaiseksi tässä nöyryydessä. Jeesus on tässä antamassa ohjeita, mikä tulee olemaan normaalia, kun hän on kuollut, sen jälkeen kun hän on kuollut ristillä, ylösnoussut ja seurakunta aloittanut toimintansa. Sen jäsenet on köyhiä hengessä, nöyriä, eikä kukaan pääse siihen ilman tällaista asennetta. Jos hänen opetuslapset muuttuvat kuten nämä, he kuuluvat tietenkin näihin lapsiin. Jos taas he katsovat näitä lapsia halveksuen, he tulevat jakamaan surut, eli voi maailmaa ja voi teitä. Varoitus ei todellakaan ollut turha, sillä ainakin yksi opetuslapsi jätti Jeesuksen. Sitten tämä mielenkiintoinen jae 10. Tässä on hankala kohta. Jae 10. Katsokaa, ette te halveksu yhtäkään näistä pienistä, sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaissa näkevät aina minun isäni kasvot, joka on taivaissa. Siis näitä lapsia, jotka uskovat Jeesukseen, koska heidän enkelinsä taivaissa aina näkevät Jumalan kasvot. Miten tämä pitäisi tulkita? On monia selityksiä, mutta uskottavin selitys on
mun tutkimuksen mukaan se, että nämä enkelit ovat näiden lasten uskovien henkeä taivaassa. Kun me ajatellaan näin, että ihminen tulee uskoon, hän uudesti syntyy Jeesuksen Kristuksen ja Pyhän Hengen kautta, niin me olemme yhtä aikaa tässä maailmassa, me olemme niin kuin taivas ja maa kohtaavat. Me olemme täällä maan päällä kyllä, mutta meidän henki, se meidän hengellinen persoonamme on siellä Jumalan valtakunnassa, Jumalan kasvun edessä Kristuksen kanssa. Ja tämä persoona, joka näkyy, tämä meidän hengellinen persoona, joka näkyy siellä taivasten valtakunnassa, niin sen näkee myös taivaan Isä. Eli aina kun me vaelletaan, niin me emme pelkästään vaella tässä meidän omassa ruumiissa, ja me vaan pelkästään ihmisiä, vaan on hyvä tiedostaa se, että meidän henki on yhteydessä Jumalan hengen kanssa sinne taivasten valtakuntaan. Jumala näkee sen jatkuvasti. Eli tämä antaa sellaisen mun mielestä parhaan niin kuin kuvan siitä, että heidän enkelinsä taivaassa näkevät aina minun isäni kasvot, joka on taivaassa. Olemme yhtä aikaa sekä maan päällä ruumiissa että taivaassa, mutta Jeesuksen kautta hengessä myös taivaassa. Ja meidän henkemme taivaassa näkee Jumalan kasvot. Sitten jakeessa 12 ja 13 Jeesus antaa lisää syitä sille, että meidän ei tulisi halveksia näitä pienimmäisiä. Paimen isä on huolissaan jokaisesta lampaasta, joka on laumassa, ja välittömästi valmis etsimään sen lampaan, joka on harhailevassa. Siis aivan välittömästi. Isän huoli harhailevasta lampaasta on niin suuri, että iloitsee enemmän harhailevan lampaan löytymisestä kuin niistä 99 lampaasta, jotka eivät. Ja jos meillä on kerran tällainen taivaallinen isä, mä mietin itsekseni, että kuinka kukaan haluaisi aiheuttaa edes yhden näistä lampaista joutua harhaan. Tämä oli niin kuin Jeesuksella mielessä. Hylkäämällä tällaisen ihmisen tai halveksimalla tällaista pientä. Jakeessa 14 Jeesus kokoaa sitten tämän opetuksen yhteen. Taivaallinen isä ei halua yhdenkään näistä lampaista joutua harhaan. Ei yhdenkään. Ja jos se kerran on Jumalan tahto, on hämmästyttävää, että ylipäätään joku pyrkisi johtamaan tällaisen pienen harhaan. Tällainen rakkaus yhtä lammasta kohtaan, se ei ole todellakaan pois koko laumalta, vaan Jeesus antaa meille päämäärän. Laumasta ei yksikään joudu hukkaan hylkäämisen takia. Tämä oli Jeesuksen se, että hei, opetuslapset, kun teillä on näitä muita lapsia, muita kristittyjä, niin please, älkää antako yhdenkään näistä lapsista joutua hukkaan. Sitten jakeissa 15-20 Jeesus opettaa siitä, miten meidän tulee kohdata veljeä ja siskua, joka rikkoo toista vastaan. Jos otamme huomioon, mitä Jeesus edellä opetti siitä, miten me emme saa hylätä tai väheksyä toinen toisiamme, välitön asiayhteys tässä jakeessa 15-20 on toisen opetuslapsen hylkääminen ja halveksiminen sekä miten tämä korjataan, jos näin on tapahtunut. Jeesus opettaa, että oikea tapa on kertoa tälle rikkojalle hänen rikkomuksensa kahden kesken. Siis että jos on tapahtunut, jos meillä nyt Reijo tulee pieni fightingi tässä näin, niin minä ensimmäiseksi niin tulen kertomaan sen sinulle, että Reijo, että nyt kävi kuule näin. Sitä ei kerrota ensiksi vaimolle, sitä ei kerrota Esson baarissa, sitä ei kerrota WhatsAppissa eikä missään sosiaalisessa mediassa, vaan minä menen Reijolle, Reijo, että nyt kuule kävi näin, että se loukkasi. Mä menen suoraan. Tämä oli se Jeesuksen opetus. Ja tämä verbi nuhdella, se tarkoittaa, se on semmoinen kuin elentso, ja se tarkoittaa vaan yksinkertaisesti paljastaa hänen tekonsa. Mutta nyt tulee se tärkein. Se päämäärä ei ole tuomita, vaan ainoastaan tuoda julki, että hänen tekonsa on ollut väärin ja tavoitteena ei ole voittaa häntä pisteissä tai olla parempi ihminen, vaan tavoite on voittaa hänet takaisin.
voittaa hänet takaisin. Tämä on semmoinen sana kuin ekerdeessas, eli voittaa sielu ja välttää tappio. Ajatelkaa, miten koko ajan Jeesuksella on vaan siinä mielessä, hei, että nämä kristityt, nämä nöyrät kristityt, ne on niin arvokkaita, että pitäkää heistä huolta. Älkää missään tilanteessa päästäkö heitä kompastumaan. Ja jos tulee, että kompastuminen tapahtuu, niin äkkiä huolehtikaa siitä, että voitatte heidän sielunsa ja voitatte heidät takaisin. Tämä oli se tarkoitus. Ja sitten, aivan mahtavaa, jos tulee voitto, niin sitten juhlitaan niin kuin Isäkin taivaassa iloitsee. Sitten heti juhlat pystyyn, vasikka teurastetaan, viiniä pöytään ja sitten porukalla karkeloidaan. Me ollaan saatu voitto. Eikö näin? Sillä pahimmassa tapauksessa hänestä saattaa tulla tämän hylkäämisen takia harhaileva lammas. Lammas, joka on taivaalliselle Isälle mittaamattoman arvokas. Ja niin sen kuuluu olla myös meille. Jeesus jakeessa 15 olettaa, että henkilö, joka henkilökohtaisesti kohtaa veljensä, tekee sen niin kuin todellisella nöyryydellä. Sellaisella nöyryydellä, joka tällaisella pienellä lapsella oli Jeesuksen edessä. Ja me tiedetään kokemuksesta, että on hyvin vaikea vastaanottaa minkäänlaista nuhtelua, jopa yksityistäkin. Se on, että se tuntuu pahalle. Mutta on vielä vaikeampaa antaa sellainen rakastavassa nöyryydessä. Jos otetaan nyt taas Reijon kanssa tässä fightingin vähän. Ja sitten kohdata tää Reijo, että hei Reijo, että tiedätkö nyt kävi näin, että mennään eteenpäin, ratkaistaan tämä. Jeesuksen mielessä lienee ollut 3. Mooseksen kirja 19.17, mä luen sen tässä teille. Älä vihaa veljääsi sydämessäsi, vaan nuhtele lähimmäistäsi. Eli siis sillä tavalla, että sä sit voitettua hänet takaisin, ettet joutuisi hänen tähteensä syylliseksi. Sitten jakeessa 16. Jos ei henkilökohtainen nuhtelu auta, niin seuraava askel oli ottaa 2 tai 3 todistajaa. Ihan tarkkaa ei ole, eikä ihan selvää, että mikä näiden todistajien tarkoitus on ollut, mutta yksi tarkoitus voi olla se, että todistajat tuovat lisää todisteita tai rikkoja vastaan. Ja toinen mahdollisuus on se, että todistajat kuulevat molempia osapuolia ja ovat sitten valmiita todistamaan tätä keskustelua, jos se menee seurakunnan kuultavaksi. Ja mun mielestä tämä jälkimmäinen on huomattavasti uskottava. No sitten jakeessa 17 on vieläkin vakavampi varoitus. Ja siinä Jeesus opettaa, että kieltäytyminen alistumasta tällaiseen Jeesuksen opetuslasten harkittuun tuomioon tarkoittaa, että heidän tulee kohdella vääryydentekijää pakanoina ja veronkantajina. Tämä nyt liittyy, kun tässä on tämä pakanat ja veronkantajat, niin että Jeesuksen nämä sanat oli nimenomaan tarkoitettu juutalaisille kristityille. Tietysti se sovelletaan meihin tänä päivänä, mutta tämä kohderyhmä oli Jeesuksen opetuksessa juutalaiset kristityt. Ja Jeesus tarkoittaa, että jokaisen Jeesuksen seuraajan, opetuslapsen, on otettava vastuu omasta tekemisestä jokaista toista uskovaa kohtaan. Tämä on kiteytettynä se Jeesuksen opetus. Ottakaa vastuu siitä, mitä teette toista kristittyä kohtaan. No sitten jakeet 18-20. Voisin tietysti lukea sen vielä uudestaan, koska tämä on aika hankala, niin mä palautan sen teidän kieleen. Tässä on muutama tosi vaikeita kohtia. Jakeet 18-20 vielä. Totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te sidotte maan päällä on sidottu taivaassa ja kaikki minkä te päästätte maan päällä on päästetty taivaassa. Tästä jakeesta voisi pitää ihan 1-3 raamattotuntiakin, mutta mä tiivistää sen muutamalla lauseeseen tuohon, ettei me olla täällä niin iltaan saakka. Sitten vielä minä sanon teille,
Jos kaksi teistä maan päällä sopii keskenään mistä tahansa asiasta tahansa, että he sitä anovat, he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä 2 tai 3 on koolla minun nimessäni, siellä minä olen heidän keskellään. Niin, siis jae 18 on vaikea, mutta kun me luetaan tämä jakeiden 19, 12, 20 kanssa, se aukeaa meillä aika hienolla tavalla. Jeesus taas aloittaa tässä, että totisesti, eli nyt opetuslapset taas tarkkana. Mikä on tämän 2 tai 3 asian sopiminen mistä tahansa asiasta, joka saadaan Isältä Jumalalta? Mä tuossa varmaan 15 vuotta sitten olin tuolla Etelä-Suomessa, kun olin siellä paimenena, pastorina, niin joskus olin tämmöisessä rukouskokouksessakin, niin siellä oli joku pieni piiri ja siellä oltiin kädet tällä lailla näin, sitten siellä rukoiltiin kimpassa ja sanottiin, että missä 2 tai 3 on koolla, niin siellä sitten mitä rukoillaan, niin se saadaan. Ja siellä rukoiltiin sitten kaikkea puutarhagrilliä ja mersua ja uutta emäntää ja kaikkea, mitä sieltä nyt keksittiinkään sitten, että Jeesuksen nimessä tämä tulee meille. No nyt kun tässä luetaan ja ollaan päästy tähän asti, niin alkaa meille tämä asiayhteys pikkuhiljaa niin valjeta, että mistä tässä oikeastaan on niin kuin kysymys. Eli näitä jakeita 19 ja 20, niin tässä asiayhteydessä niin ei tätä voi niin pitää lupauksena, että mitä tahansa me rukoillaan tämmöisenä niin sopimusrukouksena, että se sitten niin tulee meille. Raamattu on todella rikas antamaan meille monta kohtaa, missä opetetaan rukouksesta ja Jumalan lupauksesta olla meidän kanssa elämämme jokaisena hetkenä, mutta nämä jakeet tuskin käsittelevät rukousta lainkaan. Ja kohta se selviää. Siinä voi liittyä rukous, mutta mä kerron sen kohta. Jos käsittelevät, niin asiayhteytenä täytyy olla sopii mistä asiasta tahansa. Eli siis sopivat mistä tahansa oikeudellisesta tai tämmöisestä riita-asiasta. Mistä juuri Jeesus aikaisemmin sanoi, että miten se riita sovitaan. Niin tästä Jeesus siis niin puhuu. Sopia mistä tahansa asiasta, eli tällaista riita-asiasta. Nämä kaksi, jotka sopivat, ovat rikkomuksen tekijä ja se, jota vastaan on rikottu. Eli nämä tulee niin kuin yhteen. Eli mistä tässä me ollaan Reijon kanssa tämä riitapukari-porukka. He haluavat maan päällä tavoitella sopimusta siitä riidasta tai loukkauksesta, mikä on menevä. Siihen kuuluu sitten tämä lupaus. Jos 2 ihmistä tulee sopimaan jostakin asiasta, se on sovittu myös taivaassa. Tämä on tämä asiayhteys tässä. Ei se, että porukalla, puutarhalla, grilli, mersu, vaimo, kaikki. Se ei ole tämä juttu. Vaan se, että kun 2 ihmistä tulee sopia. Jeesus on siinä heidän keskellään. Eli siinä tapahtuu niin maan päällä kuin taivaassakin. Tämä on aivan fantastinen kohta. Se, mikä oli sitonut nämä 2, oli nyt päästetty niin maan päällä kuin taivaassakin. Ja he menevät vapaana kuin taivaanlinnut siitä eteenpäin. Eikös me rukoillakin, että anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin antamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Tämä sopii niin aivan täydellisesti tähänkin kohtaan. Jumalan tahto on vapauttaa meidät iloon ja rauhaan ja pitää kaikki lampaat yhdessä. Ja tämä on aivan fantastinen keino pitää lampaat yhdessä, kun me sovitaan juttuja. Ja kuva, minkä Jeesus piirtää tässä opetuslapsissa, se on hyvin selkeä. Ensimmäisessä kuvassa loukkaajaa ja loukattua sitoo tämä, mistä pitää sopia, eli ovat sidottuja. Toisessa kuvassa, kun he tekevät sovintoon on päästy maan päällä ja taivaassa. Ja siinä heidän keskellänsä on itse Jeesus Kristus. Heidän keskellänsä on rauha,
ilo, rakkaus, ystävällisyys, sävyisyys ja kaikki pyhänhengen hedelmä. Ja tämä sopia-sana on käännetty kreikan sanasta symfoneo, eli harmonia. Ja jos otetaan sieltä se ensimmäinen sana, tämä skandaali, muuttuu harmoniaksi, kun kaksi ihmistä sopii keskensä ja siellä on Kristus heidän keskellä. Ajatelkaa näitä termejä, siis skandaali. En tiedä kuinka moni on käynyt klassisen musiikin konsertissa, jos olette. Itse käyn siellä aina kun on mahdollista ja kuuntelen klassista musiikkia. Ja siellähän se kapellimestari, siellä on viulut vasemmalla ja alttoviulut oikealla ja kontrapassit ja torvet takana. Ja kun se kapellimestari antaa siellä sitten tahtia ja ne soittaa siinä harmoniassa. Mutta jos siellä joku pultti soittaa ihan omia biisejä tai sitten vetää sooloja sinne sun tänne tai ei soitakaan sitä samaa sävelmää, mikä on niin kuin yhteensä sovittu, niin sehän on hirveän kuulosta. Se on kamalan kuulosta. Se ei ole sinfoniaa. Se ei ole rauhaa. Se on skandaali, nimenomaan. Sehän on skandaali. Ihmiset buuaavat siinä. Mutta kun kaksi ihmistä sopii, Kristus on heidän keskellään ja siellä on sinfonia, siellä on harmonia. Skandaalista sinfoniaa. Voiko sopiminen olla enää sen helpompaa? No, ei se helppoa ole, mutta se on ainakin hyvin kannattavaa. Ja kukapa ei haluaisi nyt tällaisessa harmoniassa viettää aikaa. Se on hienoa olla jossain semmoisessa harmoniassa, missä saat vaan niin olla. Olet vaan. Eli yhteenvetona siitä, että mitä Jeesus opetti opetuslapsille. Meidän täytyy muuttua lapsen kaltaiseen nöyryyteen ja välinpitämättömäksi omasta sosiaalisesta statuksesta, jotta ei suljeta taivasten valtakunnasta. Opetuslapsena meidän tulee ottaa vastaan hyväksymällä toinen opetuslapsi. Sillä samalla otat vastaan Jeesuksen. Jos hylkäämme ja katsomme Ylen, tällaista hylkäämme opetuslapsen ja Jeesuksen. Jos joku näistä opetuslapsista harhailee, meidän tulee kiireen vilkkaa lähteä etsimään häntä, jotta voittaisimme hänet takaisin Jeesuksen ja meidän yhteyteen. Ja missä 2 tai 3 on koolla Jeesuksen nimessä sopimassa mistä tahansa riita-asiasta, siellä Jeesus on meidän keskellä. Hän on rauha, hän on harmonia, hän on ilo ja hän on skandaalin poistaja. Minä tiedän, mitä on olla hylättynä. Olen isäni hylkäämä ollut siitä asti itse asiassa vähän ennen kuin jo itse asiassa ilmeisesti kun synnyinkään. Eli siitä asti olen oman isäni hylkäämä. Ja sitten vuosia myöhemmin, olin 41-vuotias, niin siinä vaiheessa alkoi tulla sitten sellaisia ajatuksia, että hyvänen aika, että minullahan oikeasti on myös isä. Ja olin kuullut isästäni vain tällaisia tarinoita, että hän on niin kuin huono isä ja häntä ei todellakaan kannata tavata. Hän on tehnyt kaikenlaista ja epäilemättä ja olen saanut selville, että se piti myös niin kuin paikkaansa. Mutta kuitenkin silloin 41-vuotiaana niin kesti viikkoja, ellei kuukausia. Se ajatus täällä mun sydämessä, että hyvänen aika, että on 41-vuotias enkä koskaan tavannut vielä omaa isää. Ja alkoi syntyä tänne niin kuin sellainen Jumalalta tullutta viestiä, koen näin, että Jumala alkoi minun puhua tänne minun sisimpääni ja sitten samoin mulla on ollut mahtava etuoikeus, mulla on ollut sellainen minun rinnalla kulkija, joka on ollut tavallaan minulle tällainen mentori, joka on auttanut minua monenlaisissa hengellisissä asioissa. Ja sitten tämä henkilö myös niin alkoi minulle sanoa, että kuulet Marko, että se miksi sä voit nyt tällä hetkellä vähän huonosti tai itse asiassa aika huonostikin, niin voi johtua siitä, että sulla on isän ikävä. Ja sitten mä ajattelin ja sanoin vaan näin, että kuule, että
isä on kuule hylännyt mut ihan pienestä pitäen, niin en mä semmoista isää halua tavata. Ja mä kamppailin tämän kanssa niinku pitkään, siis niinku kuukausia. Ja mun vaimokin ihmetteli, että no eikö sä nyt sun isää halua tavata? Mä sanoin, no miksi mä haluaisin tavata sellaisen isän, joka on mut hylännyt pienestä pitäen, enkä ole koskaan edes nähnyt. En minä sellaista isää halua tavata. Tätä kamppailua käytiin sitten vaikka kuinka pitkään, siis viikkoja, muistaakseni kuukausia. Ja sitten taas juttelin tämän mun mentorini kanssa, niin hän sitten, tai kun kerroin hänelle jatkuvasti sitä, että isä on minut hylännyt ja tehnyt kaikkea pahaa minullekin todennäköisesti ja muutenkin kuin hylkäämällä, niin sitten mä kysyin vaan tämä mentori, että kuuletko nyt mitä itse teet? Sitten minä havahduin, että niin, minäkin olen hylkääjä. Minä hylkään isäni. Eli siinä me oltiin nyt sitten isä hylkääjä ja sitten poika hylkääjä. Eli 2 hylkääjää, jotka eivät olleet toisiaan nähneet 41 vuoteen. Kun tämän sitten oivalsin, niin päätin, että okei, tehdäänpä sitten niin, että minä, jos isäni löydän, niin minä käyn häntä morjistamassa. Ja se ei ollutkaan ihan helppo tie, eikä helppo ollut edes isää löytää, mutta silloisen työnantajani aikaa käytin yhden vuorokauden ja etsin kaikista virastoista ja kyselin ja soittelin, että missähän tällainen henkilö mahtaa olla. Hänen nimensä on muuten Reijo. Reijo Parikkalainen nimensä ja sitten vihdoin ja viimein löysin, että sain tietoon, että hän asuukin ihan Kokkolassa, siis ihan Käyvien lähellä. Okei. Mä asuin itse silloin tuolla Etelä-Suomessa ja okei, että ne on siis ollut aika lähellä meitä niin kuin koko ajan. Ja sitten päätin vaimoni kanssa, että eräänä viikonloppuna, että kun tullaan velipojalla käytiin paljon kylässä Kälviällä ja sitten tämä oli marraskuuta muistaakseni. Tultiin taas viikonlopuksi Kälviälle velipojalle, tultiin perjantaina ja sitten oli tarkoitus lähteä sunnuntaina takaisin Etelä-Suomeen. Ja sitten sanoin vaimolle, että no niin, tämän viikonlopun aikana otan sitten isääni yhteyttä ja käydään katsomassa. Oli perjantai, en tehnyt mitään elettä sen suhteen, että olisin isäni tavannut. Ja sitten tuli lauantai, edelleenkään en tehnyt mitään sen suhteen, että olisin isäni käynyt morjestaan. Ja tuli sunnuntai ja silloinkaan en tehnyt mitään elettäkään vielä, että olisin isäni käynyt morjestamassa. Ja sitten sanoinkin vaimolle, että no niin, nyt lähdetään ajan sitten Etelä-Suomeen. No sitten vaimo sanoi, että nyt ei kyllä ajeta Etelä-Suomeen, että nyt lähdetään katsomaan sun isää. Sitten mä ajattelin, että kun kellokin on niin paljon, että ei sen nyt oikein kerkeä, että kyllä kerkeä. Sinnikäs, aivan loistava vaimoni. Ja sitten oltiin jo ihan muutama kilometri ennen kuin olisi pitänyt kääntyä etelään, niin sitten vaimo sanoi, että ei nytkään mihinkään etelään käännytä, että nyt me mennään tapaamaan sun isää. Ja olin ensiksi saanut tietoa niin mun isän veljen eli Raimon, joka on nyt kuollut. Ja saanut hänen osoitteensa ja nimensä ja sitten, no käydään nyt edes siellä Raimolla eli mun sedän luona. Ja sitten mentiin sinne mun sedän kotiin ja soitin ovikelloa, niin se oli hämmästyttävää nähdä ensimmäistä kertaa ihminen, joka oli ihan niin kuin itseni näköinen. Koskaan aikaisemmin nähdä niin kuin itseni näköistä ihmistä. Ja vaimoni Annukille, että että no niin, ootte te todellakin sukulaisia. Pikaisesti käytiin siinä Raimon luona ja sitten lähdettiin taas siitä ja eteenpäin. Ja sitten mä sanoin, että no nyt kello on oikeasti niin paljon, että nyt pitää ajaa eteenpäin. Se oli mulle tosi pelottavaa. Sitten vaimoni vaan sanoi, että ei, että nyt mennään tapaa sun isää. Sitten saatiin selville, että isä on tämmöisessä Seetri-kodissa. Ja tiedättekö, että oli tämmöinen paikka, missä alkoholistit niin tervehtyy ja ovat niin raittiita sillä hetkellä.
Ja sitten mentiin sinne Seetrikodille, missä isäni piti olla, ja sitten sieltä soitin ovikelloa, sitten se avattiin ja sitten kysyi, että mitäs asiaa teillä on. Sitten mä sanoin, että mä tulin tapaamaan mun isää, niin kuin Reijo, onko se täällä. Niin niin kyynelehtiin siellä ai sä oot niinku siis niinku Reijon poika, mä sitten juu. Ja että no, mä sitten kerroin, että en oo koskaan nähnyt. Okei. No, lisää kyyneleitä. Sitten ne kertoi, että tiedätkö, että sun isä on nyt ollut niin huonossa kunnossa, on tuolla sairaalassa. Että hän on niinku siellä. Ja jälleen kerran mä sitten, no niin, ei tästä tullut mitään, että ei isää löytynyt, että ajetaan kotiin vähän pääteillä. Vaimoni sanoi, eipä lähde, nyt me lähdetään sinne sairaalaan. Sitten menin sinne sairaalaan, sinne Kokkolan keskussairaalaan, sinne yläsairaalaan ja sitten ilmoitin, että löytyisikö täältä tämmöistä herraa ja sitten sanoi, että ei täällä kyllä sellaista, että se voi olla tuolla alasella Liipikin puolella. No sitten ajettiin sinne. Sitten siellä infotiskillä jälleen kerran niin kysyin, että onko tämmöistä reijapalikkaa täällä, niin sitten sanoi, että ei, että se on tuolla 4. kerroksessa varmaan, okei. Sitten mentiin 4. kerrokseen ja sanoi, että ei se kyllä täällä ole, että se on varmaan 3. kerroksessa. Ja no sitten vihdoin ja viimein niin löytyi. Tää sanoin, että joo, että kyllä täällä semmoinen. Sitten ne kysyivät, että no kukas sä oot? Mä sanoin, että mä oon Marko, että mä oon Reijon poika. Ja sitten ne kysyivät, että no täällä on kyllä vierailijat erikseen, että ei pääse. Mä sanoin, että taisi se mun ensimmäinen vierailu. Mä sanoin, että niinku koskaan. Niin. Okei. Sitten se siis et ole koskaan nähnyt sun isää. Mä että en. Sitten se sanoi, että no nyt on kyllä niin merkillinen tapaus, että kyllä me tehdään tässä poikkeus, mutta mun täytyy soittaa varmuuden vuoksi tuolle päivystävälle lääkärille, että jos sattuu jotain, että on heti niin paikalla sitten, että jos tulee joku kohtaus tai joku muu. Tai okei. Ja sitten hän sanoi, että no jos mä menen vielä tonne sun isän niin huoneeseen ja kysyn, että mitä mieltä hän tästä niin on. Ja tässähän nyt oli mulla niin 2 tilannetta, mitä tässä olisi voinut tapahtua. Isä olisi voinut sanoa edelleen, ei kiinnosta, en halua tavata. Ja tämähän on niin kuin erityisesti meille miehille kaikista suurin pelko. On se, että jos joku näkee meidät semmoisena kuin me oikeasti on, niin meidän hylätään sen takia. Tämä on erityisesti meidän miesten suurin pelko. No, tämä meni tämä ylihoitaja sitten sinne ja tuli takaisin, että joo, että kyllä hän haluaa nähdä. Okei. Eka steppi selvitetty. Ja sillä oli tämän verran matkaa, niin kun, mä en muista sun nimeä, joka istut siellä keittiössä, mutta Katja, joo. Saman verran matkaa oli sinne niin kuin isän huoneeseen. Se oli samalla tavalla tuolla niin kuin nurkan takana. Se on mun pisin matka, minkä mä oon koskaan tehnyt. Mä oon työni puolelta joskus matkustanut muun muassa Kapkaupunkiin ja sinne kesti muistaakseni pelkkä lento siihen aikaan Frankfurtista 13 tuntia. Pelkkä lentoa. Siinä oli niin oikeasti pitkä matka, mutta se tuntui lyhyeltä matkalta verrattuna siihen, että mun piti kävellä 15 metriä eli noin 20 askelta. Isä. Peläten sitä, että hylätäänkö mut vai ei mua hylätä. Mulla oli vaimo ja mun tytär mukana, joka oli silloin joku 5-6-vuotias. Ne jäi istuun siihen ja sitten mä menin niin sillain selkäseinää pitkin kävelin näin. Otin niin lyhkäisiä askelia ja keräsin sitä voimaa. Mä että en mä pysty tähän. Ja no kuitenkin mä sitten keräsin sen, en tiedä onko se rohkeutta vai mitään, ehkä pakkoa. Mulla oli niin pakko saada selville se. Kävelin sitten sieltä siihen kulmalle ja sitten avasin sen. Sitten pieni verho, avasin sitten sen verhon. Niin tämä jäänyt mulle lähtemättömästi mieleen. On se, että mun isä nosti käden ensiksi pystyyn. Eli mä hyväksyn. Sitten me käteltiin siinä varmaan 2 minuuttia ja katsottiin vaan.
Mut tämähän menee ihan herkäksi tää. Niin, mutta ne sanat, mitkä ei sieltä kuulu, oli seuraavat. Et ollut koskaan pois mun sydämestä. Eli jos mun isä pystyy sanoa näin, niin miten Jumala sanoo teistä ja meistä. Sä et ole koskaan ollut pois Jumalan sydämestä. Meistähän tuli ihan tosi hyvät ystävät. Uusi suhde rakennettiin ja me soiteltiin ja tavattiin. Ja sitten mä kysyin, että haluaisitko hän mun vaimo ja mun tyttären. Joo, totta kai. Sitten mun vaimo ja tytär tuli myös sinne sairaalaan. Ja mun vaimo sanoi, että tää olisi itse jumalaisuuspaikka. Eli missä 2 tai 3 sopii jostakin. Ja siellä Jeesus on nyt keskellä. Mun mielestä tää on evankeliumi. Aamen. Sitten me soiteltiin ja sitten mä kävin hänen luonaan. Hänellä meni vähän huonosti aina silloin tällöin. Ja silloin kun meni huonosti, niin mä sanoin, että mä tulen vain yksin, että mä jätän perheen kotiin. Mutta siellä esimerkiksi mun tytär, kun sitten tultiin takaisin kotiin, niin mun tytär juoksi ensimmäisenä naapuriin ja sanoi, että arvaa Eero mitään, mulla on uusi pappa. Ja mun vaimo sanoi, että nyt mä tiedän mistä sä oot tullut. Mä näen sut niinku kokonaisena. Ja siitä sitten meni muutamia vuosia, niin mun isä raitistui. Hän oli tämmönen samanlainen raamattu pöydällä, no oli se vähän pienempi. Hän raitistui ja siitä muutaman vuoden päästä tuli usko. Ja mä sain siunata hänet haudan lepoon eli taivaan kirkkauteen muutamia vuosia sitten. Yhteen kädenpuolistukseen. Jumala lähetti poikansa kertomaan sinulle, että Isä Jumala välittää susta. Etkä koskaan ole ollut pois Isän sydämestä. Nyt Jeesus lupaa, missä 2 tai 3 on koolla Jeesuksen nimessä. Hän on siinä keskellä. Taivas ja maa kohtaavat. Hän on sovinto. Hän on rauha, rakkaus, harmonia ja ilo. Ja siinä toteutuu hänen rukouksensa, että he yhtä olisivat. Kun kaikki elävät tällaisessa harmoniassa, soittaa se sellaista musiikkia, että sitä haluavat kaikki tulla kuulemaan sekä tulla siitä osalliseksi. Ja jos vielä joku epäilee, että tämä on sellainen kohta, että voidaan niin sopimusrukouksella pyytää mitä tahansa, niin nyt luetaan vielä tähän jae 21. Silloin Pietari meni hänen tykönsä ja sanoi hänelle, Herra, kuinka monta kertaa minun on annettava anteeksi veljelleni, joka rikkoo minua vastaan? Ja kyllä tämä asiayhteys on niin sopimisesta kiinni Jumalan armosta. Tämä on niin aivan hämmästyttävä kertomus. Jeesus kertoo opetuslapsille siitä, että mitä on Jumalan armo ja kuinka paljon Jeesus, Jumala, rakastaa ja välittää yhdestäkin lampaasta ja kehottaa meitä niin kuin kohtelemaan jokaista lampasta arvokkaana lampaana. Amen. Niin, tämä piti kertoa. Siinä lehdessä oli, ottakaa tää huumorilla, siinä lehdessä oli, että olen Marko Miettinen, mutta todellisuudessa minun nimeni tällä hetkellä on Marko Parikka, eli minulla on nyt mun isäni sukunimi. Eli nyt kun Jumala on luonut minut, niin hän on luonut minut isäni ja äitini kautta. Mun isäni on Parikka, niin minun veressäni on myös Parikka DNA ja Jumalan DNA. Niin nyt myös minun nimeni tunnistaa ja on niin kuin yhtä lailla Parikka. Eli Parikka nimi, Parikka DNA, Jumalan kuva DNA.
Eli minä olen Marko Parikko. Virallisesti. Virallisesti olen Marko Parikko. Ja tein tämän sen jälkeen, kun tyttäreni meni naimisiin ja hän otti miehensä sukunimen. Nyt mulla oli helppo sitten vaihtaa myös oma sukunimi. Siksi, keneksi Jumala on minut luonut. Siunausta teille.